Ari Ryynänen, toimit muun muassa karaoke-isäntänä. Mitä apua siitä on Euroopan parlamentissa? No se, että on tottunut tulemaan ihmisten kanssa toimeen, keskustelemaan ja hyvinkin epäselvistä asioista saa selvää. Samoin kuin esiintymiskokemusta ja varmuutta on tullut vuosien mittaan hyvin paljon lisää siinä hommassa. Mikä on tärkein asia, mitä haluat parlamentissa ajaa? Niitä on niin monta, että vaikea ottaa yhtä, mutta yksi on koulutusasiat, mitkä on hyvin lähellä itsellä lapsia on. Esimerkiksi mitkä koulutusasiat? No, pitemmälle toisen asteen ja sitten yliopisto. Et mehän ajetaan muun muassa sitä, että niitä tehtäisiin tämmöinen EU-yliopistoja, jotka ei ole kansallisesti tai yksityisesti rahoitettuja, vaan suoraan EU-rahoittamia, ja ne olisi täysin riippumattomia ja korkeatasoisia hyvillä resursseilla varustettuja. Ruotsin piraateilla on 2 edustajaa parlamentissa. Mitä konkreettisia tuloksia piraattipuolue on saanut aikaiseksi? Muun muassa ACTA-sopimus, mikä olisi niin tuhonnut aika hyvin yksityisyyden suojan Euroopassa, niin se saatiin muun muassa kiitos meidän edustajien, eli Ruotsin piraattien meppien, mutta sitten siinä oli moni muukin onneksi takana, että saatiin järki päähän, ettei menty täysin mediayhtiöiden ja amerikkalaisten niin ehtojen mukaan asiassa. Kun katsotaan teidän vaaliohjelmaa, miksi piraattipuolueella ei ole virallista talouspoliittista kantaa, eli on mahdotonta sijoittaa teitä oikeassa vasemmistoskaalalla? Sen takia meillä ei ole sitä kantaa, että me pystytään toimimaan järkevien ideoiden kanssa yhteistyössä ilman, että meidän tarvitsee miettiä, että tuleeko se ehdotus oikealta, vasemmalta, meiltä, keskustasta, mistä se tulee ehdotus. Me pystytään olemaan sen takana, jos siinä on vähänkin järkeä, että se on toteutettavissa ja hyvä idea kansalaisten kannalta. Miten äänestäjä sitten voi päätellä, miten otatte eri talouskysymyksissä kantaa? Se on helppoa, tulee ja kysyy. The Pirate Party has an own candidate for the president of the commission, Amelia Andersdotter. Why is she a good candidate for the commission? Well, she's a very good speaker. She has very good opinions. I met her about a month ago in Brussels when we were founding a European Pirate Party there, and she was elected as a chairman. So I think she's very good. She's young, she has lots of energy, and she's just almost perfect. Piraattipuolue ei kannata komission muuttamista parlamentaariseksi hallitukseksi. Miksi? Komissio ei ole vaaleilla valittu, parlamentti on valittu vaaleilla. Sen takia ihmisillä pitäisi olla mahdollisuus vaikuttaa, ketkä siellä päättää asioista. Eli parlamentti päättää asioista, komissio voi tehdä korkeintaan ehdotuksia parlamentille. Eli tämä on paljon toimivampi malli kuin mitä jos se muutettaisiin parlamentaariseksi täysin. Haluatte muuten lisätä demokratiaa, eikö demokratiaa lisättäisi tällä mallilla? Ei sillä tavalla kuin mitä me haluttaisiin. Eli mieluummin mennään tällä, ei lähdetä liikaa sitä sotkemaan pakkaa siinä hommassa. Mitä tarkoitat? Eli tällä hetkellä se toimii paljon paremmin, vielä kun saataisiin parlamentille tämä lakiehdotusoikeus, eli parlamentti voisi laittaa lakiehdotuksia siellä menemään, eikä pelkästään komissio. Pitäisikö järjestää suoria kansanvaaleja EU:n presidentistä? Kyllä.